Hyvää iltaa, tervetuloa Dokaalle. Tänään tehdään Holy Diver. Klassikko hörppy shakerista Jyväskylästä Carl Lojanderin tekemänä. Aloitetaan hörppy, laitetaan puolikas säilykepäärynä tonne blenderiin. Toi oli kovin pieni, niin laitetaan tohon vielä toinen palane. Sitten laitetaan pari senttilitraa karpalo potkulia lompsista. Pari senttiä ksantteeli, pienynä konjakkia lyhyesti kuvailtuna. Pari senttiä omenasiirappia. Pari senttiä omenamehua. Ja pari senttiä sitruunamehua. Ja että tästä saadaan oikein kivainen kesäinen nestemäinen jäätelö, laitetaan sinne jäämurskaa. Korkki kiinni ja menoks. Ah, siellä tuoksuu kesä. Vähän jää lasivajaaks, niin laitetaan vielä pikkasen jäämurskaa siihen, niin näyttää nätimmältä. Oikeaoppisesti laitettaisiin tähän vesimelonia tai punamelonia tai jotain tökättäisiin koristeeksi. Ei satu löytyy talosta, niin laitetaan tosta limerenkuli. Näin. Ei muuta kuin ääntä kohti. Tosta jos sitten haluaa alkoholittoman lapsiystävällisen version, niin ei muuta kuin päärynä lipseen ja blenderiin ja se on siinä. Tervetuloa Dokaamaan ensi kerralla.